Ootko tiennyt, että... Jahvas tulla! Ai mitä? Jaa. Sinä turpa kaska. Hei, veri. Haluatteko te kuulla oikein jännittävän tarinan? Sinä turpa kaska. Kunniaks. Tuli on sikotarina. Eiks niin, Jesse? Rest in peace. In fear! Kerro, kuinka monta pizzaa on olemassa! No nyt se puhelin pois! Mitä hitaammin tippuu, sen parempaa tulee. No se valehtelee. Nyt sanokaa hei jotain lukuja. Lukuja. 5000! Joo, joo, aika lähellä. Saarioisilla tehdään lähes 2 pizzaa vuodessa. Kesä on maa kaupungissa. Mä myin työksi. Uus homma, huonompi homma. Ei hätää, me ei löydet mitään yhdessä. Hän paakakaa! Metsurit alkavat pian hakkaamaan Champison munan. Ja munan suojelutoimien pitäisi häiritä häntä. Ja lopulta mä edustan meitä kotka nappin housu ulos te juoksussa. Ja näytetään typerille metsureille Champison munan slide. Yritän tunnista Champison kynnet ja pojat. Mennään pitää matalaa profiilia. Anteeksi herra, munan. Me typerät metsurit haluttaisiin osallistua munan metsurikisoihin. Luuletteko voivanne voittaa Clockworkin? Mä annan teidän maksun. Kiitos toveri, me vain otamme kynnet. Nauttikaa, kun vielä uskotte voittavan Clockworkin. Mun pitää vain pysyä kuivana. Mitä? Meidän pitää lähettää Karmelitalle radiotornin huipulle, että hän löytää hyvin korkean ilmalaivan. Niihin voi kiivetä tavallisesti. Tämä liittyy tähän asuun, jonka pakotit asuun. Se on megahyppkoodi! Okei, kuulostaa asukalta. Asia! Me tume. Mikä tume? Varokaa! Se tume liikkuu yhä. Tume puhuu jostain baklaamusta. Se kuulostaa... Clockwork. Jos me otetaan se, hän saattaa rauhoittua. No tehdään nokanen avoleikkaus! Mä avaan sen vähän ommeilla! Mulla on yhä voita. Ja siellä me oltiin. Kuin mitään ei olisi tapahtunut. Ja niin kaikki oli ohi. Haista sinä mursu paska!